Tervetuloa kuivuneelle joen uomalle. Aloitammekin Chotchin biisillä. Chotchin perustajajäsen Ilkka Allan-Uolevi Niemi perusti orkesterin vuonna 1968. Nyt hän viettää 50-vuotisuraansa yli 50 vuotta Stagella. Hän viettää sitä 8.11. hotelli Rantasipi Tropiclandiassa kello 22. Tervetuloa. Kiitos. Suurempaa. Nenää, kun ei nää rillit pysy päässä. Muut on kunnossa. Mennään loktaitilla ensin. Seuraava numero. Voi perskele. Tänään tulee varmaan mahdottomia pyyntöjäkin, mutta kyllähän me ne varmaan toteutetaan, jos vain mahdollisuuksien rajoissa. Nyt kuitenkin Karin Vanna Bravuri nimeltään Hello, Hello! Tämä joen uoma on Vaasassa.
Vaikka tämä joen uoma on Vaasassa, lähdemme seuraavaksi kuitenkin kaukaiseen Phukettiin. Matka on tällä kertaa pysähtynyt sinne. Tästä meille jatkaa Roy Rabb. Maailman risteilyn tämänkertainen kohde on Phuket, Thailand. Ei ole ennen käyty, jännittää, koska tästä eksoottisesta saaresta on paljon tarinoita kuultu. Rantabulevardi on täynnä pikkukauppoja, mutta Patongin keskustasta löytyy isompiakin marketteja. Lienee tämän kylän reeperbaan. Phuket onkin turistikohteena suosittu. Kuka on ollut safarilla? Käsi ylös! Norsu olisi kiva kotieläin, mutta se syö liikaa. Banaani on norsulle suurta herkkua. No mitä nyt tuossa? Väistykäähän vähän, täältä tulee härmäläinen. Vaasan veri ei vapise. Älä kutita. Se antoi sille nyt. Se oli väärin. Niin, ei banaaneja ennen retkeä. Norsu tulee laiskaksi. Eihän nykyaikana pystytä enää rakentamaan tällaista. Ilmankos vallanpitäjät kehoittavat meitä katsomaan vain eteenpäin. Niinpä niin. Tässä näytelmässä vietetään häitä. Tervetuloa Jalokivimarkettiin. Se on yksi maailman suurimmista. Minun täytyy todeta, että Thailand ja Phuket on maineensa veroinen. Ja sitten urheilua. Sport voitti jälleen TPS:n ja aika rumin numeroin 5-1. Kiitoksia seurastanne. Kuulemiin.